Eli Liikalla kolmas lähtö putkeen, nyt on sitten kierroksia. Pikkusen enemmän vedetään tuo 3,5 varvia. Kiitoksia Markku. Tekniikka vastaava. Äänityspäällikkö Markku ja 5 sekunnin taulu. Sotinen Rajala, Savolainen, Merenniemi, Viitikko, Väyrynen ja Liikala. D-finaali. Ja sitten mennään Väyrynen, lähtee hyvin, niin lähtee myös Viitikko. Tämä kaksikko on kärjessä. Tässä vaiheessa Viitikko taitaa vetää sieltä sen pidemmän korrerin Väyrynen kakkospaikalle. Mitä tekee Sotinen Rajala on olla ulkona paikka, ottaa kolmospaikan. Sitten Väyrynen on kiinni. Siellä on aika melko tekemätön paikka lähteä tuolta enää tuonne 2 nippuun Kirimään. 1 ja 2 lähdöstä sitten C-finaalin Viitikko, Väyrynen, Rajala aivan nipussa. Ja edelleen sitten Savolainen on siinä 4. paikalla. Merenniemi sitten on pitkään aikaa sieltä tulee sitten Sotinen ja Liikalakin tulee varmasti vielä tuolta jostain kyllä vain. Ja nyt lähtee Rajala sitten hakemaan ohitusta ja onnistuu Väyryselle. Tuleeko siinä vaihdemissa vai tuleeko autoon jokin vika? Katsotaan kun noustaan tonne. Me lähdetään sitten kerimään jälleen lisää kyytiä. Kyllä Väyrysen auto hajoaa, ei mahda mitään. Ja näin Viitikko, Rajala, Savolainen, Merenniemi ja Väyrynen kurvaa saman tien tuonne radan sivuun. Armin paikka, upea. Ja sitten Roni Pykäläinen ottaa ja Mikael Savolainen ärsyttää, kiusaa ja on aivan tontissa kiinni, kurkkailee sieltä nyt oikealta ja nyt kurkkaileeko kohta sitten vasemmalta, toivottavasti ei sitten konehuoneesta kurkkaile keltään enää mitään. Ja kärjessä pitää Viitikko tuota johtopaikkaa ja tuo nelikko on aivan nipussa ja kierroksia on vielä, niitä on jonkin verran 2 kappaletta Viitikko, Rajala, Savolainen, Merenniemi ja sitten kurvataan tuonne hirsipaarin putkaan. Ja mitä tekee Rajala täällä, USA hyppii täällä tornissa ja näin lähtee Rajala siitä auttamaan niitä Viitikkoa ja Bloneen ottaa sinne rinnalle. Ajaa 30 sentin päässä puskurista ja vauhtia riittää. Liikalakin on heittänyt pyykkeen kehään ja tuo nelikko ratkaisee sitten tuonne C-finaalin paikan. Rajala on nyt kiinni siellä nähdään sitten jonkinlaisia yrityksiä, jonkinlaisia ratkaisuja. Mutta tuottaako tulosta, siitä ei vielä tiedetä. Älkää sotkeko kierroksen loppuun, Reisko. Kene? Yritän katsella sitä. Mulla on tässä Siirrolla täällä sormi pystyssä. Viitikko, Rajala. Onnistuuko sieltä Merenniemi? Vähän kurkkii nyt sieltä Savolainen ja nyt tullaan tuonne jarrutukseen. Viitikko ottaa todella varovasti. Kerään koko nipun kasaan uudestaan. Se kuin jossain fillarikilpailussa, kun kerätään koko porukka yhtäkkiä kasaan ja sitten ampaistaan. Ja Viitikko ampaisee, kun lähdetään tuolla pääsuoraan. Tietää, että tässä suoralla riittää vauhtia. Ja nyt lähtee sitten yritys. Ei onnistu Savolainen haastamaan. Siitä menee ulos. Ja näin saman tien Merenniemi kuitenkaan. Se oli Savolaisen yritys. Se tuli täällä viimeisellä kierroksella. Paikalle. Ja lähtee seuraavaksi sitten Rajalla alastamaan. Viitikolla ulottuu 4-5 metriä tuossa eroa Rajalaan, mutta katsotaan nyt sitten riistääkö tuo. Rajala tietää tilanteen. Hieman kokeneempi kuljettaja Rajala kiinni, kuten toki moni tai kaikki näistä, mutta ei sieltä tarvitse enää lähteä sitten hulluttelemaan. Merenniemi kyttää vielä viimeisen mahdollisuuden. Nyt yrittää heittää sinne sisälle. Ei riitä potkuun, ei millään, vaan näin Viitikko C-finaaliin. Myös siitä sitten Joni-Pekka